paikalla tänään. Tervetuloa lavalle. Kim Hiljanen, Kartanon Tikkahupi ja Marko Kantale, Samuli Blues. Ja pelimuotohan on myöskin tässä finaalissa parempi 9. Ja keskustan heiton aloittaa Kim. Bullseye. Ulkopuolella. Ja ensimmäinen leki aloittaa Kim. Peli käy. Yhdeksänkymmentäkuusi. Sata. Viisikymmentäkahdeksan. Kahdeksankymmentä kaksi. Sata. Kaksikymmentä yhdeksän. Sata. Kuusikymmentä kuusi. Kimille jäljellä 147. Viisikymmentä seitsemän. 60. Kimille jäljellä 90. 52. Anteeksi, 65. 48. Kimille jäljellä 25. 21. Markolla jäljellä 116. 98. Kimille jäljellä 4.
Ei vähennystä. Markolla jäljellä 18. Ja peli on poikki ja ensimmäinen leki Marko kantelee. Toinen leki aloittaa Marko. Peli käy. Seitsemänkymmentäkahdeksan. Viisikymmentäseitsemän. Kuusikymmentä. Kahdeksankymmentäneljä. Sata. Neljäkymmentä kolme. Sata kolmekymmentä seitsemän. Yhdeksänkymmentä kuusi. Markolla jäljellä 126. Viisikymmentä kahdeksan. Sata kahdeksankymmentä! Markolla jäljellä 68. Kolmekymmentä kuusi. Kimille jäljellä 41. 29. Markolla jäljellä 32. 16. Kimille jäljellä 12. 2. Kim Viljanen. Kolmas leki aloittaa Kim. Peli käy. Yhdeksänkymmentä yksi. 140. Viisikymmentä viisi. Seitsemänkymmentä kahdeksan.
95. Kahdeksankymmentäyksi. Sata. Viisikymmentä viisi. Kimille jäljellä 160. 40. Markolla jäljellä 147. 60. Kimille jäljellä 120. 42. Markolla jäljellä 87. 77. Kimille jäljellä 78. 66. Markolla jäljellä 10. 8. Kimille jäljellä 12. 2. Markolla jäljellä 2. 2. Kimille jäljellä 12. 9. Markolla jäljellä 2. 2. Kimille jäljellä 3. 1. Markolla jäljellä 2. 3. leki, Marko Kantele. 4. leki aloittaa Marko. Peli käy. Sata 21.
57. Kuusikymmentä. Viisikymmentä kahdeksan. Yhdeksänkymmentä seitsemän. 99. 97. 69. Markolla jäljellä 126. 6. Ja peli on poikki, neljäs leki. Marko kantelee. Viides leki aloittaa Kim. Peli käy. 96. 119. 134. 140. Yhdeksänkymmentä seitsemän. Sata. Viisikymmentä kahdeksan. Markolla jäljellä 142. 131. Kimille jäljellä 116. 6. Ja peli on poikki. Viides leki, Kim Viljanen. Kuudes leki aloittaa Marko. Peli käy. 100. 100. 140. Yhdeksänkymmentä. Sata. Kuusikymmentä.
60. Markolla jäljellä 161. Kuusikymmentä. Seitsemänkymmentä kahdeksan. 84. Markolla jäljellä 18. 14. Kimille jäljellä 107. 55. Markolla jäljellä 4. 4. Ja peli on poikki. Kuudes leki Marko kantelee. Seitsemäs leki aloittaa Kim. Peli käy. Sata 40. Viisikymmentäseitsemän. 10. Kuusikymmentä. Kahdeksankymmentä yksi. Neljäkymmentä viisi. 60. 58. 100. 140. 40. Markolla jäljellä 141. 79. Kimille jäljellä 70. 52. Markolla jäljellä 62.
48. Kimille jäljellä 18. Ei vähennystä. Markolla jäljellä 14. Ja peli on poikki ja ottelu. Ja mestari Marko kantelee. Samuli Blues. Ja mennään heti sitten tuohon miesten pro-sarjan palkintojen jakoon. Eli tänään sijoilla 3-4. Sami Sanssi Päkki Darts ja Ali Roberts Kontulan Tikkaklubi. Sami ilmeisesti on treenaamassa, joo, treenaamassa. Ja sitten vuoden 2014 pro, miesten pro. Toinen tänään, Kim Viljanen, Kontulan Tikkaklubi. Ja miesten pro-sarjassa mestari tänään, Marko Kantele, Samuli Blues. Ja ehkä tapaamme vielä tänään, toivon mukaan, lisää huipennuksia tulossa.